Ja kyllä, tuomari viheltää. 2 minuuttia tulee Slovakian Jägermeisterille. Ja nyt Leijonat pääsevät pelaamaan peräti 3,5 minuuttia 5-3 vastaan. Ja hienosti Suomi häviää heti aloituksen. Ja nyt kulmassa käydään armotonta vääntöä. Hyvin pysyy kuitenkin Suomen viisikko kasassa oman maalin edessä. Eikä oteta turhia riskejä nyt tässä vaiheessa. Ja uhrautuvasti Leijonat heittäytyvät laukausten eteen. Slovakia molempia rangaistuksia on runsaasti jäljellä. Kyllä tässä nyt pelataan aivan yhtä maalia. Ai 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 ai, ja siellä se on. Slovakia tekee 3-5 vastaan alivoimamaalin. Ai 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 ai. Peli on siis tällä hetkellä 3-0 Slovakialle. Slovakian alivoimapeli on ollut todella vaarallinen. Slovakian ottamat jäähyt, ne ovat rikkoneet Suomen peliä nyt erittäin pahasti. Ei ole oikein ollut mitään mahdollisuuksia. Ja aivan oikein, kyllä. Summanen herättelee joukkuettaan vaihtamalla maalivahtia. Mika Norosen tilalle luistelee siis Jussi Markkanen. Ja Slovakian aloitusvoitto ja... No siellä se on. Kyllä, Uru Guelhalla taa aloituksesta suoraan Slovakian 4. alivoimamaalin. Ja aivan oikein. Nyt herätellään Leijonan joukkuetta taistelemaan. Suomen joukkue vaihtaa... Vaihtaa valmentajaa, kyllä. Summanen poistuu. Vaihtoehtoista ja tilalle kävelee Hannu Aravirta. Erittäin erikoinen ratkaisu, mutta tässä nyt pelataan mitallista, niin kaikki on tehtävä, mitä tehtävissä on. Ja Slovakia voittaa yllätyksellisesti aloituksen. Ja Velkoppa Povic ja ratkaisee. Kyllä, 0-5. Slovakia on peluttanut tässä jo yli 2,5 erää yhtä kentällistä alivoimalla. Ja se on ollut myrkkyä Suomen Leijonille, se täytyy sanoa. Nyt kaivattaisiin liikettä lisää, pojat. Ja kyllä, jaha. Nyt ajassa 57.50 ja Suomi ottaa maalivahdin pois. No, se on ymmärrettävä siirto tähän vaiheeseen. Ja oho, Suomi ottaa myös valmentaja pois. Kyllä, koko valmennusjohto, Aravirta ja Kurja myöten poistavat vaihtoaitiosta. Nyt kyllä herätellään sitä vanhaa talvisodan henkeä. Hyvä pojat, taistelkaa. Ja Slovakia voittaa jälleen aloituksen. Ja se on maalissa jälleen. Kyllä, peli on Slovakialle jo 6-0. Mutta ei hätää, aika on runsaasti ja niin kauan kuin aika on toivoa. Ottelu viimeinen peliminuutti käynnistyy varsinaisella peliajalla. Aloitus keskiympyrästä, mutta onpa käsittämätöntä tuomaripeliä. Kyllä, Venäjän tuomari Stolichnaja ei huoli lainkaan Slovakiaa tähän aloitukseen. Hän aikoo tiputtaa kiekon ainoastaan ringissä olevalle Kapaselle suoraan. Merkillinen ratkaisu, mutta sitä ei nyt kannata jäädä tässä vaiheessa murehtimaan. Ja kiekko putoaa jäähän ja Slovakia voittaa aloituksen. Ja tekee maalin. Reppuun. Slovakia 7. maali ajassa 59.30. Mutta ei hätää pojat, vielä on aikaa, kaikki on vielä mahdollista. Kiekko on ollut ajoittain Suomen hallinnassa. Norosin hanskassa tarkemmin sanottuna, niinä parina kertaa kun hän on tehnyt aivan loistavia torjuttoja. Ja tuomaristo olisina ja antaa vielä Uruguayille ja Jägermeisterille 2 minuutin jäyt liiallisesta hyvän olon tunteesta. Ja aivan oikein, Suomi joutuu pelaamaan nyt hieman riskillä, nyt otettava riskiä, kaikki on laittava peliin. Leijonat ottavat maalinsa pois kaukalosta. Ajassa 59.30 Suomen maali kannetaan pukukoppiin. Kyllä näin tehdään. Suomi pääsee pelaamaan siis viimeiset 30 sekuntia 7-3 vastaan. Ja ilman omaa maalia siis. Nyt näyttää kyllä vaaralliselta meidän kannaltamme. Ja tuomari pudottaa kiekon suomalaisille. Mutta Slovakia voittaa aloituksen jälleen. Mutta missä on kiekko? Se ei ole katsomossakaan, koska kukaan ei ole ehtinyt saada sitä edes haltuunsa. Kiekko on nyt mysteerisesti kadonnut. Oppa ihmeellistä. Missä on kiekko? Jaha, nyt siellä kysytään videotuomarin apua. Videotuomari katsoo parhaillaan läpi kaikkia hallin tarkkailu- ja turvakamerakuvia. Ei ole vaihtoehtiossa, ei ole vessoissa. Eikä parkkipaikallakaan näytä olevan. Onpa merkillistä kyllä. Nyt tarkastamme videokuvaa pukukopeista. Ja kyllä, kiekko on löytynyt. Hyvä. Se on Leijonien pukusuojaan vieressä Suomen maalissa. Ja kyseessä on siis Slovakia 8-0 ja alivoima maali jälleen. Ja Slovakia on maailmanmestari. Kyllä tämä on kylmää suihkua Suomelle, joka erittäin väkevän esityksen jälkeen kokee jälleen kerran näin huonoa tuuria. Slovakia voittaa finaalin, mutta vain tulosten valossa. Suomi on kisojen moraalinen mestari.